jarrulevy räjähtää, niin se on sitten niinku ihan sama kuin työnnät jarrupolkimen pohjaan, niin se lähtee no ihan niin, niin siitä se lähti. Näin siinä kävi sitten. Siinä se on aika hyvä, paljon. Hyvä, ettei käynyt nopeassa paikassa. Vielä lähtee radalle takumassa. On aika paljon keskeyttäneitä joka tapauksessa kilpailussa. Heidfeld, Monteiro.